Morjens! Me ollaan Roihun somettajia ja me halutaan esittäytyä teille, jotta te tiedätte vähän tarkemmin, että ketä me ollaan ja mistä me tullaan ja mitä me tehdään. Joo. Mä oon Anni, mä oon 18 vuotta Keravalta ja mä tuun Hiiden Hittäväisistä. Täällä ollaan. Mä oon tulossa Roihulle. Moikka! Mä oon Marja, mä tuun Tampereelta. Lentävän Samoista. Mä oon kohta 18. Mä lähdin tähän pestiin sen takia, koska mä haluaisin tehdä jotain ihan erilaista, mitä yleensä leirillä tehdään. Me ollaan ilmoittauduttu... Ja oltiin siellä jo. Oli hyvä leiri. Ilmoittautuminen Roihulle alkanut. Oothan säkin messissä ensi kesän hienoimmassa tapahtumassa. Noniin. Käykää tsekkaa kaikki muutkin Roihun somekanavat. Roihu 2016. Maan liekeissä leirikuntoon. Nähdään Roihulla!